käytetäänkö sitten. Saako syödä samalla? Saa syödä. Hienoa. Ei tässä, meillä, kato, sun ei tarvitse pyytää mitään anteeksi, koska Jani oli viimeinen tässä. Jani tuli vähän niin kuin myöhässä, mutta me ymmärtää se siitä, sen takia, koska Jani oli hirveä stressi, että piti käydä hakemaan pumppi päälle ennen tätä. Katsokaa, se jää kiinni tuossa hauksessa, näkyy verisuoni ihan selkeästi. Niin. Se käy käsipainolla pumppaa, se hiki. Se kamera on asteteltu silleensä, että siellä just näkyy tuolleen. Just toivottavasti, sen takia mä oon täällä näin. Hirveä stressi päällä. Mutta joo, Original Cast episode number 10 tällä hetkellä. Tänään meillä on, mä yritän, mitenhän nämä ruut menee, Renne Korppila, boom. Toni Kohonen, Jani Pernel. Mä sanoin nyt tähän heti lähetyksen alkuun, meidän Instagram näkyy tuossa. Pistä Jani seurantaa, pistä Toni seurantaa ja jos jaksin laita Rennekin seurantaa. Se ei ole ihan pakko. Mulla on aika paljon niitä, ne nykyisetkin vituttaa, että en tiedä, tarvii. Miten menee? Rene ei ollut viikkoa nähty. Tai no ei, siis vittuus tässä samaa paskaa eri paketissa. Taisin viimeisen vähän valitella, että tuo olkapää on särkenyt, niin se ei ole siitä muuttunut kaikilla mahdollisilla kipulääkkeillä, bentsoilla, alkoholilla ja päihteillä niin kuin yhtään miskään se kipu. Et sattuu edelleen ihan vittu saatanasti, mutta elos tässä ollaan. Ei. Ihan normaalia. Tässä nyt vähän kikkaillaan, että miten tästä nyt pääsee taas esimerkiksi treenaileen, mille salille ja minkälaisella saatana sulkapallon lisenssillä sitä keitäisi lähteä koitteetön. Ai niin, ja lisenssi jutut. No. Kato, olen sanonut, että Toni aika haudassa, niin Renellä on Toni yläraja haudassa, että sillä on olkapäin jo haudassa. Niinpä. Että vetää arkkua mukana. No, miten se muuten Savonlinnassa, onko siellä Toni, onko siellä rajoitukset nyt? En tiedä, kun en tottele niitä. No ei, ei vanskaan. En, siis kyllähän täällä salit on näemmä auki ja sitten niin ravintolat nyt tietysti menee aiemmin, taitaa mennä viien maissa kiinni, mutta ei jotenkin vaikuta omaan elämään kyllä niin kuin yhtään. Että tätähän tämä on kotona syömistä ja salilla käymistä, että koirien kanssa saa käydä lenkillä ihan normaalisti, että ei ole ollut vaikutusta meikäläisen mukaan. Onko Jani päässyt salille normaalisti? Mä oon päässyt kyllä ihan koko ajan, ei tässä niinku, ei ole sen puolesta ollut mitään ongelmia. Joo, sullahan on nyt kisa lisenssi tietysti. Olisi hyvä, että mä voisin olla viikon pojeskin. Niin. Mulla on itse asiassa tuossa ihan sama, että mulla on koko ajan vähän niin kuin, mä tiedän, mun pitäisi lepää, mutta sitten taas mä syön niin saatana paljon, niin mulla tulee niin paha olo, jos mä niin lähden kuluttaa sitä kalorimäärää, mitä mä ahmin tässä ruokaa koko ajan. Se on vähän kaksipiipunen juttu. Hei. Mulla olisi kysymys Rennellä, eikö tuonne SKL on tulossa nyt shortsisarja, eikö niin? No joo, niinhän siihen sitten demokraattisessa päätöksentekoprosessissa päädyttiin sitten, että ei nyt ehkä välttämättä ole niinku mikään semmoinen niin meikäläisen mikään suosikkisarja ikinä ollut, ja kyllä mä niinku voin ihan nyt näin niinku rehellisesti sanoa, näin niinku ihan yksityishenkilön, että kyllä mä oon sitä vähän niinku aina vastustanutkin jopa. Mutta niin kuin tuossa hallituksen kanssa, johonka muuten myöskin herra Kohonenkin nykyään sitten kuuluu näin nyt, kun on 2022 vuosi käynnistynyt, näin niin kuin, jos ette sattuneet tietämään, niin on hyvä Toni kanssa sitten yhdessä juonitaan tätä suomalaisen fitness- ja fysiikkaurheilun suuntaa, kuule vielä semmoisiin vitnosfääreihin, että tajuakaan, mistä oikein rillit päähän nyt, kun se on niin tommoinen arvokas asiantuntija, järjestöaktiivi, niin mutta se on, niin kuin siihen on kuitenkin ihan hyvät syyt tässä vaiheessa, koska siis sitä kysytään meiltä aivan vitun paljon, että eikö please voisi olla SKL-kisoissa myöskin shortsia, nyt kun tämä toinen nimeltä mainitsematon kisoja järjestävä taho tässä maassa on kuitenkin hoitanut noin hommansa, no ei niinkään ehkä esimerkillisesti, ei ole varmaan liian rumasti sanottu, niin niin okei, otetaan sitten. Mikäs siinä? Joo. Katsotaan vittu, miten käy. Hyvä siitä. Siis mähän vastustin kyllä classic fysiikkiäkin aikoinaan. Mitä helvettä, miksi? No ihan sen takia, kun mä ajattelin, että sä kuitenkin voitat sen, niin mä vittu, että ei tää nyt näin. Ei mitään järkeä järjestä sitä, mutta
Niin, mitä oikein järjestää? Nyt lähden Pernille suoraan. Janille oma sarja. Mutta no, mutta siis mä oon tässä puhunut monesti tämän aikaisemminkin niistä syistä, mutta, niin, siis, mutta voin myöskin myöntää, olen väärässä, ja niin kun siinä asiassa olin väärässä, niin miksen saattaisi olla tässäkin? Mulla on pakko sanoa, mulla on itse asiassa tulossa myös valmennettava sinne Shorts-kisoihin nyt tänä vuonna, mutta mä oon samaa mieltä tuosta lajista, että onhan se tosi tylsä laji. Niin kun, mä taisin sanoa joskus aikaisemmin, eli mietitään sitä koko juttua, eli ne vaan seisoo paikalla, ne ei posera, niin. Ne ei esiinny, ne vaan seisoo, on siinä. Jos on maailman paras fysiikka, otetaan vaikka Mr. Olympiad esimerkiksi, vaikka Ronnie Coleman parhaimpina vuosina, se seisoo sen paikalla. Mä jaksaisin katsoa sitä 15-30 sekuntia sillä ai vittu mitkä pohkeet, vittu katso noita sviippejä, vastus mediaalis menee tuolla, vittu, Sartorius näkyy tuolla, kunnon takareidet, oi vatsat. Mun menee 15-30 sekuntia, mä jaksaisin katsoa. Sitten jos se heitä posaroksi, mä oon jo kyllästynyt siihen. Ja se on kuitenkin paras fysiikka, mitä on. Että sillä ei ole puolet kropasta peitetty shortseilla ja semmoista, tiedätkö, vaan se on oikeasti brutaali friikkimäinen juttu. Niin kuinka monta sekuntia mä jaksin katsoa niitä shortsikeikistelijöitä sitten? Se on niinku kaksi sekuntia aika lailla. Sano vaan, Toni. Niin, siinä tulee vähän semmoinen, tiedätkö, ehkä siinä shortsisarjassa on kans vähän sitä mieltä, että se on joo, se on vähän tylsää. No, mietit samaa, että jääkiekkoa, kun katsotaan, niin kielletään ampumasta maaliin. Se on vähän sama kuin kielletään kehorakentajan näyttämässä tuplahaukset. Niin, kyllähän se muuttuu hieman tylsäksi. Sitä versioa, mitä tuli silloin joskus, tiedätkö, niin kuin, joltain kanavilta, missä oli ikään kuin jätetty, siis oli niin pehmopornoa, missä ei niin kuin ihan näy, kun se laikka livahtaa sinne. Niin. Tai sitten siinä voi olla se vaihtoehto, että sä oot katsoa sitä pornoa, mutta et saa koskea itseäsi. Sekin on aika paha. Aika paha. Se taitaa olla bikini se laji. Ja nyt on se kyllä alakantaa. Mutta hei, mietitään, palataan ihan realistisesti mietittämään, miten se voisi tehdä sen shortsin, niin kuin mielenkiintoiseksi, koska nehän ei saa liikkua siellä. Mutta olisiko siellä jotain liikkeitä, jota ei lasketa poseerauksia, että ne saisi vittu edes tehdä jotain, tiedätkö siinä? No, mutta siis Jani on tässä nyt on niinku porukasta ainoa kokemus, hän et sä kerran käynyt siellä shortsissakin pyörähtämässä. Joo, 2016. Niin. CBBS ja shortsissa niinku samana. Niin, samana mä muistan, että tällainen tapaus oli. Mitä mä siitä sanoisin? Ei se niinku tämä on rumasti sanottu, mutta jotenkin niin kuin heteromiehän ne poseet ei sovi. Kun sä et saa oikeasti jännittää, niin se tuntuu niin kuin väärin. Niin, eikö se näytä vähän niin kuin periaatteessa, jos miettii, että jos sulla on kädet ylhäällä ja jännität ja näyttää siltä, että sä jännität, että se on vaan paska housussa on niin kuin ainut niin kuin seuraava. Seuraava. Tajusin, että ne posethan perustuu siihen, että kun on jätkä, joka on tiedätkö, niin kuin käynyt jonkun aikaa salilla ja kokee, että nyt on kaverit taputellut selkää ja nyt sä olet hyvältä, niin tollaisella asennolla ja tollaisella meiningillä ne kävelee baariin ensimmäistä kertaa ja tulee pyörähtelemaan tiedätkö, siihen tanssilattian reunalle, niin eikö se ole vähän niin kuin siitä vähän lähtöisin jotenkin se liikekieli mun mielestä? Ja se tekee sen käsiliikkeen samoin. Tai siis se on se eteenpäin altaan reunalle. Niin. Mulla on pakko kyllä sanoa nyt, nostaa hattu Janille, koska Jani tuli Classic Physique-lavalle viime vuonna, ja se käytännössä teki sen shortsiposerauksen, ja se oli jo voittanut kaikki. Ennen kuin Jani oli tehnyt tuplahauiksi, että seisoitte siinä anatomisessa, teitä oli vittu varmaan 30 jätkää siinä, se on se, joo, voittaja, okei, se oli Jani, joo, se oli niin selkeästi, vaan niin kuin loisti siitä, tiedätkö, ihan kuin olisi valokeila siinä, ja sä olit vaan tehnyt sen anatomisen eestä. Että kyllä siinä tavallaan, mietin vaan, että tavallaan teit shortsin posarauksen, ja sä olit voittanut Classic Physique-kilpailuunkin. Se oli kyllä hieno. En mä tiedä. Sanokaa vaan, jos oli väärässä, mutta näin mä näin sen. Sano Toni ja Renne, oliko teillä? No siis vaikea nähdä siitä itse, kun se on siinä vähän niin kuin sivulaidassa, niin se on vähän vaikea nähdä siitä sitä fysiikkaa, mutta kyllä se niin kuin kahden kauppa oikeastaan oli, että se kaveri tämä, se tumma kaveri, joka tuli toiseksi, niin Hän oli pikkusen pehmonen, mutta mallikas velikulta on siinäkin, että jos vaan niin kuin jatkaa ja jaksaa vetää itsensä kuntoon, niin kyllä siinä niin kuin
kovaa kiritystä tulee antaa sekin jätkä niin kuin ihan kärkisijoista jatkossakin. Että. Joo. Joo, kyllä se täytyy sanoa, että Jani oli kyllä aivan vitun esimerkillinen, ja että niin kuin, jos tätä lajia nyt niin kuin ensimmäinen SM-mitali jaettiin niin kuin meidän taholta, eli nyt oikeastaan järkevästi sanottuna ensimmäinen SM-mitali, niin ei olisi voinut niin kuin oikeammalle fysiikalle ja näin niin kuin tietysti emotionaaliselta pohjalta sanottuna niin kuin oikeammalle kundille mennä se palkinto, jos tässä nyt sitä sillä tavalla voi niin kuin näin jälkikäteen ajatella. Että minkälaisen niin kuin matkan näin on tässä käynyt viime vuosina, niin huhhuh. Niin sekin, voidaan siltäkin puhua, mutta sano vaan Toni, niin Tonilla oli jotain tulossa. Kuntohan oli Janilla kyllä ihan selkeästi niin kuin ykkönen siinä, että oli niin kuin kireessä kunnossa, ja yksi mitä siihen tietysti odotettiin, niin oli se Ovaskaisen Mikko siihen kaveriksi siihen rinnalle, että sitten olisi vielä saanut kunnon vertailun, mutta Mikolla jäi sitten leikki kesken, mutta niin tota, oli se niin viimeistelty kyllä se Janin kunto, että niin tota, en tiedä, olisiko siinä niin kuin sijoitukset vaihtunut yhtään mihinkään siltikään, että hyvälle se näytti. Kiitoksia. Ja miltä se Jani tuntui niin kuin kaikkien haasteiden ja tämän matkan jälkeen, sit sä voitit ja meni, niin kuin, ei se paremmin olisi voinut mennäkään mun mielestä, niin miltä toi tuntui kaikki koko kisa? Itkemiseksi se meni, tietysti. Niin. Mutta olihan se siis matkana siis ihan helvetin kova. Hypätä niin kuin oikeaan kehorakennukseen ja tehdä todella pienessä ajassa lihasmassa ja vaihtaa kokonaan laji. Mulla on tosta kysymys itse asiassa tulossa myöhemmäksi, mutta mä kysyn sen nyt, koska Jani jo paljasti vastauksen. Milloin te olette viimeksi itkenyt? Tätä katsoo monet 18-vuotiaat, nuoret, kaikenikäiset ihmiset. Ja monella on miehellä ihmisellä on se, että ei saa itkeä, alkaa näyttää, kenellekään tämä kertoo, on itkenyt. Nyt me ollaan tässä niin kuin 4 raavasta miestä, kaikkea touhuilla nähnyt, tehnyt jokainen meistä. Niin milloin te olette viimeksi itkenyt? Jani itki, kun se tuli kisavoitto. Jani itki silloin, kun se päihitti syövän. Viimeisen syöpähoito oli mennessä, se kuva senkin kuvan Instagramiin, näkyy tässä ruudulla tällä hetkellä, sori Jani. Ja tota, miehet itkee, mutta milloin te olette viimeksi itkenyt? Mä itkin itse asiassa tässä viime aikoina parikin otteeseen, ensinnäkin kun se Teemu lähetti, siis Potapoffin Teemu lähetti mulle synnytyslaitoksesta kuvan vastasyntyneestä tyttärestä, niin kyllä mulla veti kastetta vähän tuulilasiin, ja sitten kun tosta sitten nähtiin, Teemun kanssa eka kertaa sitten lapsen syntymän jälkeen nauhoitettiin tuossa jaksoa ja tästä asiasta puhuttiin ja fiilisteltiin, niin kyllä siinä oli silloin niin kahdella aikuisella miehellä molemmilla palakurkussa aika väkevästi, että kyllä, kyllä siis mähän spiidaan vittu yhtenään, että itse asiassa tänäänkin mä katsoin tuommoista, mikä se on vapaa-otteluleffa kuin Warrior, niin sen loppukohtauksessa mitenkään spoilaamatta sitä, niin kyllä siinä se aikamoinen kivisydän saa olla, ettei siinäkin rupea pikkusen alahuulin väpättämään, että mä oikein niin nautin semmoisesta, että saa vähän liikuttua. Tässä Braveheartissa, kun on se kohtaus, että they can take our lives, but they can never take our freedom, niin vittu. Minkälähän hän vetää siinä kohtaa semmoista ihan turkkalaista teatterikoulun räkähuuto oksennusitkua. Se on katarttista, se on hieno tunne. On. Se vapautuu. Sanotaan, että mä itkin ehkä pari viikkoa sitten, mutta ehkä tulee itketty vielä kuitenkin liian vähän. Koska onhan se niin kuin, sehän tekee hyvää vaan. Vähän päästä niin painepihalle. Kyllä se Toni. Näin, että sanotaan näitä rikotaan tässä vähän stereotypioita, että niin, kyllä se niin kuin varmaan edellinen kerta on kans ollut tuossa aika lähellä, kun hyvälle reenikaverille syntyi tuota pieni tyttö ja lähetti just kuvia. Vähän samalla tavalla kuin Rennellä mennyt tuo, että ja sitten tuli kutsu kummiksikin siinä ja tietää, kuinka paljon sitten se kaveri on sitä lasta ja perhettä niin kuin halunnut niin kuin pitkään niin kuin vuosien varrella, niin semmoinen onnellisuuden tunne toisen puolesta. Ja pitää se kyllä sanoa, että kyllä sitä saattaa joskus vaikka oman parisuhteen puolestakin tirauttaa, että jos siinä on vaikka vastoinkäymisiä tai jotain tuommoisia, niin kyllä ne sitten putsaa sitä ihan kuin osaat vaan toisen eessä päästää niin kuin sen kaiken ulos, että niitä varmaan jokaisen parisuhteessa on, niin kannattaa kokeilla. Ja mulle Tonillahan myöskin tämmöinen hieno, myöskin jaettu tämmöinen herkistymisen hetki silloin, kun äijä kävi hakemaan sen pro-kortin kyllä Islannista, ja siinä takahuoneessa tietysti oltiin vitun tunteikkaissa tiloissa ja muutenkin, ja sitten siinä ajateltiin, että kisapaikat ajatiin silloin sen takaisin sinne kämpälle, ja mä sanoin, että tajutko vittu, että nyt, nyt sä oot, että mieti kaikki näitä kundeja, ketä me kaikki vittu katsotaan ylöspäin, vittu Yatesit ja Colemanit ja kaikki nämä, niin sä oot, Toni, nyt niinku siellä samassa, sä oot niinku siinä samassa jutussa kuin ne,
niin kyllä silloin siinä autossa ei ollut yhtään kuivaa silmää jotenkin, se oli no semmoinen, vaan jotenkin sinne yhtäkkiä se kuin... Joo, mä olin ihan siis, joo, siis se oli hieno, joo, mutta muutenkin se hieno reissu kaiken puolin. Oli, se oli kyllä niin kuin viimeisen päälle, siinä niin tota, se oli kyllä, se on käynyt monta kertaa mielessä sen jälkeenkin, nimenomaan se automatka kisapaikalta siihen kämpilleen, niin kun lähdettiin sitten pyörähtämään vähän juhlimaan sitten yöhön tuota, kun Renne oikein sytytteli oikein sitä kipinää siinä, niin siinä kyllä niin tota, oli kyllä todella syvät ojat oli tuossa. Timo, anna palaamaan. Joo, tämä on itse asiassa aika hauska, mitä meillä on kaikilla tosi samankaltaisia tarinoita. Mulla on kolme juttua, mitä mä sanoin. Eka on se, että mä muistan, kun Toni voitti sen kortin, ja mä näin Instagramissa kuvan, ja mulla tuli se, ei vittu, jes, niin kuin, mä jotenkin tykkään nähdä, kun Toni, mä näen, että Toni ansaitsee sen. Mä sanoin, jes, se oikeasti vittu niin ansaitsee sen. Ja sitten samaan aikaan sanoin, yeah, go Finland, vittu, jes, tämän kohta tulee uusi suomalainen. No, sä et ole prolla, voin mä oot. Mä sanoin, vittu, jes, niin kuin, mä olin niin kuin, mä oon tämän lain fani kuitenkin, vaikka mä kilpailen on mukana, mutta mä oon myös tämän lain fani, niin mulla se fanimainen, vittu, jää, yeah, tiedätkö, että se oli siisti fiilis. Jos mä olisin ollut siinä autossa, mä olisin itkenyt, mä tiedän sen. Mä sain eilen itse asiassa kaverilta viestin, täältä brasilialaisesta, tai itse mun paras kaveri tällä paikkakunnalla, mutta me ei ole kuitenkaan olla niin hyvissä väleissä, että se laittoi kuvan sen vastasyntyneestä lapsesta, ja mulla tuli tosi onnellinen fiilis, mä laitoin kuvan, näytin mellulle heti näin, mutta en mä ollut lähelläkään itkeä. Mutta mä muistan, kun mä oon viimeksi itkenyt, mä kerroin sen kohta, mutta mä oon tässä pitkän aikaa, Toni itse sanoikin mulle mun ekojen kisojen jälkeen, kun meni vähän, ei ehkä ihan mennyt niin nappiin, ja se Toni vaan sanoi, että Timo, nyt helpottaa vaan, jos sä vaan alat itkemään, että pääset vaan kunnon itkut pihalle. Ja mä sanoin Tonille, että vittu, kun mä oon yrittänyt tässä itkeä viimeisen 4 viikkoa, mutta ei vaan tule, eikä vieläkään tullut. Mä oon sanonut tunne koko ajan, että pitäisi päästä, tiedätkö, tunteet pihalle. Jotenkin niin pieniset kisadietet, vähän semmoinen niin kylmä olo ehkä. Mutta viimeksi, kun mä itkin, se oli kisadietillä, ja nyt tää on aika raaka juttu, mutta mun paras kaveri täällä Brasiliassa, sieltä edelliseltä paikkakunnalta, kun mä tapasin sen, niin se ekalla kerralla kertoi mulle, että hän... Ja hänen vaimo yrittää saada lasta, mutta niillä on hirveästi ongelmia, ne on käynyt hedelmöityshoitoja ja näin, mutta niin kuin hän halusi olla isä. Ne kävi niitä hoitoja läpi, meni pari kuukautta eteenpäin, se ei kertoo mulle, mä treenin sen kanssa, se kertoo mun salille, että ei vittu arvoa mitään, muu jo raskaan, vittu jää, ja ne on niin onnellisia, ja mä seurasin koko ajan sitä eteenpäin, kun ne on niin onnellisia, ne sai tietää, että se tulisi poika, ja ne päätti jo nimet ja kaikki, ja sitten tuli keskenmeno. Ja se joutui synnyttää sen lapsen, se oli 6-kuukautinen tai 5-kuukautinen, 5,5 jotain. Ja ne kertoi sen tarinan mulle täällä. Ja ne kertoi, kuinka se lapsi tuli ulos. Ne itki vaan, kun ne kertoi. Ja se olisin tunnin elossa vielä, kun taisteli hengestä. Mutta kaikki vaan sanoi, että ei tuolla voi tehdä mitään, se kuolee kohta, että hyvästelkää se. Ja se vaan, niin kuin, tiedät, se kituu käytännössä. Ja ne kertoi sitä tarinan mulle. Ja mä niin näin sen onnellisuuden monen kuukauden edestä. Niin silloin mä sanoin vaan, niin mä itkin niin kovaa, mä vaan sanoin, että lopetan, mä en pysty enää vittu kuunnella. Että, tappakaa vai kertokaa vaikka, kuinka tuota Lahden niin kuin ihmisen ampunut sitä tälleen. Niin kuin, ei se oli niin kuin, halusi niille hyvää, ja sitten se otettiin niin raasti pois. Ja näin, niin, se oli sellainen, milloin mä itkin. Mutta siitä eteenpäin niin varmaan silloin joskus eronnut viimeksi, niin varmaan tuollaiset parisuhde jutut, jotka mulla kanssa osuu, mutta... Pointtina tässä ihmiset oli vaan se, että raavatkin miehet itkee eri tilanteissa. Tässä tilanteessa oli kyllä jokaisella jotenkin kaverin lapseen liittyvä juttu, joko kuolema tai syntymä, mutta kyllä, kyllä se itkeminen kuuluu elämään. Ja tavallaan kyllä se kaveri saa lapsen, niin kyllä se myöskin vähän itket surua siitä, että no niin nyt sen hyvän miehen elämä päättyi sitten. Joo. Kuka hyvästyy viittää. Mut se on, ne ei ole edelleenkään palautunut, ne on joutunut terapiaan ja kaikkeen nyt. Niin, se oli täälläkin yhteiset jalkareenit. Ja oja, Jari ja näy enää. Joo. Mulla olisi muutamia rankempia kyssäreitä, tai en mä tiedä, onko se nyt niin raakoja, mutta voidaan aloitella. Antaa mennä. Teille kyssäreitä. Elikkä ideana on se, että jokainen kertoo tai vastaa oman mielipiteensä valintansa. Ja yritetään aloittaa kevyimmästä rankimpaan. No niin. Hauska. Valitse yksi realistinen taito, jonka oppisit mestarin tasolle. Eli se voi olla vaikka jonglööräs tai... Niin kuin haluaisi oppia. Tai kielet tai mikä on yksi sellainen taito, ja se olisi ihan niin kuin
osaisit sen täydellisesti. Realistinen, eli ei mitään lentämistä tai näkymättömyyttä. Jari oli heti, sä luomalta näkymättömyyden ja sitten mä menen sinne. Ja... Just näin. Lentäminen. Joo. Realisti, joo, siis okei. Mä en niin kuin ihan tälleen yhtäkkiä... Nussiminen, mä valitsen. Mä olisin ollut nussia. Mä olisin ollut maailman niin. Paras panija. Se oli se. Mä, niin, mä voitin jo. No, mutta mä keksin sen tavallaan tietysti sun tapauksessa. Niin, että sun tapauksessa pitäisi päästä siis nussimaan kerran ensin. Ennen kuin... Totta. Mut siis, siinä on vähän mutkia siis matkassa. Huippukokki. Voisin oppia siis semmoisen aivan vitun supermega hyvän niin ruuan laittajaksi. Siis tämmöisen, niin kuin, että pystyisi niin kuin, omaksuisi tämmöisen tyyliin Gordon Ramsay-tason niin kuin skillsetin tuossa, tiedätkö, pöperön vääntämisessä. Vittu, se olisi magea taito. Joo. Mestari vastaan sen. Mikä rumpa. Mestari, mikä? Mestari rumpa. Se on aika kova. Kela, kun me yhdistettäisiin meidän taidot, sun pillun saannin määrä ja mun taidot. Me ollaan ihan voittamaton tiimi kahdestaan. Kunnon orgiat vedettäisiin oikeassa. Mä olisin vaan nussia siihen, sä vaan antaisit vaan ja sä vaan jättäisit sulle ne jämät, tiedätkö, slappit sekönsään sulle. Koska rumpalithan on niin näästä, nehän ne on ihan samat. Itse asiassa toinen muuten hyvä, kyllä joku musiikki, kitara tai bassan soittaminen, kun se hauskaa. Just tässä mietin koko ajan, ennen kuin Jani sanoi tuon rumpali, niin mietin, että laulutaito, se kun olisi vielä parempi. Niin, laulutaito ihan priimaa, niin et se tarvi mitään muuta. Et sä, siis naiset sä orgasmit laulaa. Siinä tulee rahaa, siinä tulee rokkitähen elämä, siinä tulee ihan kaikki samassa paketissa. Niin sinä oppii nussimaankin sen sivussa sitten tavallaan. No se näköisesti. Hyvin mahdollisesti. Sen takia mä valitsin sen rumpali, kun mut oli Tommy Lee heti mieleen. No ei se meikä toki heti niin kuin Rod Stewartit siihen niin kuin perään. Ai vittu, okei, seuraava. Okei, millä nimellä kumppanisi yhteystieto on tallennettuna puhelimeesi? Mulla lukee vaimo. Vaimo, Toni. Elina. Se on ihan etunimellä. Siitä sain... Hei. Mulla siis nyt puhutaan siis hetkinen, ootapas mikäs. No sit tää nyt, niin kuin sanotaanko tämmönen nyt eniten tapailemainen kumppani, hän on ihan etunimi sukunimellä. Hyvin virallisesti. Tästä itse asiassa haasti sanomista. Häh? Joskus varmaan vuoden yhdessäolon jälkeen, kun minulla luki puhelimessa etu- ja sukunimi. Toi on aika paha moka. Kyllä mä ymmärrän. Sydän, niin minulla luki Elina Oinonen. mulla luki siis myöskin jossain vaiheessa niin tämän kumppanin nimi ja Tinder. Joo, mulla oli sama. Mulla oli Melissan kanssa, mä olin kirjoittanut punatukkainen tupla D. Ja Mellu näki sen, Mellu sanoi, no ei mitkään vittu D-kupit, ne on vittu G-t. Se on siihen se suhteen, älä vittu sano ne D-tisseeksi. Se on okei. Okay. Nyt se on tällä hetkellä se Meugli. Kaikista pahin niin olisi varmaan ollut se, että jos niin kuin, tällainen ajatusleikki, jos itselläkin olisi lukenut vaikka Elina Vantaa. Perässä joku paikkakunta tai joku muu, että tai sitten niin Elina älä vastaa. Ensimmäisen puolisen kanssa. Siinä lukisi Elina kaato, siis se risti 567 tai joku. Tätä, siis ensimmäisen puolison kanssa, kun meillä alettiin, jos oli nuorena styylä, että kun nämä mobiili laitteiden nämä numeroiden tallennustekniikat ei ollut niin järkeviä tai niin, niin semmoisia hyviä, niin hänen nimensä oli niin mun puhelimessa vuosikausia niin sen 3 A:ta ja hänen nimi, jolloin se niin nousee silloin automaattisesti siihen puhelinluetteloon niin ensimmäiseksi, koska siihen aikaan ei ollut mitään suosikkinumeroita tai niin noissa vanhoissa Nokioissa, eihän niissä vittu ollut mitään tuommoisia säätämismahdollisuuksia, niin aina sen, ne numerot, joihin sä soitit eniten, niin sä pistit niihin aina sitten erinäisen määrän A-kirjaimia eteen, että ne löytyi heti ekana siitä luettelosta. Niin hän oli siis, niinku, siis seuraavat 17 vuotta tämä 3 A:ta ja nimi.
No ainakin tiedät, mitä sä löydät sen aina. Joo, kyllä. Muistan tämän ajan, itse käytin samalla tavalla vanhaa Nokian 3210. Just se. Mulla oli ykkönen silloin yleensä. Et jos sä laitat numero ykkösen, niin ennen niin kuin A-kerho oli sitten toisena. Niin. Ja sitten kolmantena oliko sitten anonym sexy addicted. Just niin. Okei, okay, miten toimisit? Ei kun ota, pitää lukea, että näin ei ole oikeassa järjestyksessä hetkinen ottaa. Mestarin taso, kumppani. Okei, okay, miten toimisit, jos tai kun vaimosi saa kiinni masturboimisesta? Eikä, mitä sä teet, kun sä teet sä vetää handuja, ja sit muija kävelee sisään? Miten sä toimit? Ihan realistisesti. Tietysti eka kysymys on, runkkäät sä? No sit, mitä sä sanot sinne? Hei, kun mä, tää vittu luiskahti vaan mun käteen, vai miten sä niinku reagoit siihen? No kyllä niinku esimerkiksi tässä nykyisessä suhteessa, niin jos näin kävisi, niin hän varmaan tulisi paljon puhumatta hoitaa se homman loppuun, ja mä en siis oikeasti edes liioittele. Mut siis ei tuossa... Eipä paljon vittu niinku haittaisi. Mikäpä tätä siinä muu auttaa, kun houkutella mukaan, niin itse asiassa tässä lämmittelikin valmiin, kun tiesi, että olet tulossa kotia. Niin, kyllä, juuri näin. Niin. Joku tämmöinen. Samoin kuin sanoa, että jumala auta mulla käsi väsynyt, että sä saat jatkaa. Sitten se on tosi paska homma, jos se on just viimeisillään ja sitten hyppää siitä ja se on semmoinen 5 sekunnin pienys. Joo, toi on just se paha, kato. Että... Mä luulen, että Mello tulisi vaan katsoa mukaan siihen, että... Niin, mä luulen, että sä unohtaisi, että mä runkkaan vaan sen. Mä luulen, että Mello tulisi siinä viereen vaan, mutta en mä tiedä. Mä mietin, jos joku teistä on sellainen, joka väittää, että ei masturboi, ja sitten me tiedetään kumminkin, että kaikkien meidän naisystävät tulee tämän kuuntelemaan, valitaan, niin mä vaan mietin, että ootte realistisia. Niin eikö siis, onko semmoisia jätkiä, jotka väittää, että ne ei runkkaan? Siis niin, koska se on fakta. Niin hannu, että esittää muijalle, että ei mukaan tikkaa handuun. Mä voin sanoa, hei, sinä kuuntelija siellä ruudun toisella puolella, kyllä, sinun isäsikin masturboi. Ja sun muut siis imee sun faijan kullia. Ja sun muut siis masturboi ja mieti sitä oikein niin kuin syvällisesti. Se on jo, mä en välttämättä halus miettiä sitä. No niin, just kato, jossakin se tulee. Päästään näinkin, otanko näitä kysymyksiä tulee, niin joudut ehkä vielä miettimään. Katsotaan nyt, täällä on tulossa nämä härmät. Okei, vielä aika basic. Menettäisikö taidon puhua vai taidon lukea? Tämä pitää miettiä tarkkaan, miten sitä vaikuttaa sun elämään. Aika yksinkertainen vastaus kyllä tähän, että kyllä se lukutaito lähtisi ensimmäisenä. Sama. Koska luetun ymmärtämistä ei ole ollut tähänkään asti, niin ei sitä ollut mitään hyötyä. Niin, pakko se on kyllä siis joo, kahdesta pahasta valita se taito lukea sitten kuitenkin. Joo. Mä oon niin paljon yksin, mulla on taas se, että mä pystyn kommunikoida kyllä käsillä, viittomakielellä. Mä haluan koko ajan oppia enemmän. Okei, sä voit kyllä kuunnella jotain tietokirjoja tai jotain yhdessä luetaan, niin. Että sä voit tavallaan sen tekstissä on nykyään yleinen niin. Hyvä muoto. Niin, mutta mulla on niin tärkeää, että mä koko ajan opiskelen ja luen kaikkea, tiedättekö te. Niin jos se otettaisiin mut pois, niin se olisi jotenkin, niin ehkä siitä pitäisi vaan käyttää jotain äänikirjoja. Ehkä se on tärkeämpi osaa puhua kuitenkin vaan, että saa ainakin viestin perille. Varsinkin kun mä osaan monta kieltä, niin se on. Okei. Okay. Joudut autiolle saarelle ilman mitään tarvikkeita. Saat tai joudut valita yhden henkilön auttamaan selviytymisessä. Kenet valitset sen tästä podcastista? Sulla on 3 vaihtoehtoa. Valita näistä yksi henkilö, joka tulee sun kanssa autiolle saarelle ilman mitään tarvikkeita auttaa sua selviytymään. Tai muuten vaan viettää sun kanssa aikaa. Mutta täytyy miettiä, että se on aika selviytymistilanne. Ilman mitään tarvikkeita ihminen jossain vitu viidakossa saarella jossain tollaisessa Tom Hanks tyylisesti. Kenet paha. Sä valitset ja miksi? Paha. Nykyisten tietojen perusteella. Mä haluaisin sanoa Toni, mutta mä luulen, että Tonilla tulisi niin kova nälkä, että sit tulee helvetin moni kiukku, että se vaan kiukuttelisi siellä, ihan kuin pikku lapsi siellä jossain, ihan kuin, ei vittu, mulla on nälkä, ja sataa täällä on märkänyt vituttaa. Mä luulen, että Tonilla tulee niin kova nälkä siellä, ja sit
Minä mietin, että se tietysti, että Tonissahan on niin kuin eniten syötävää. Lähdetään sitä kautta ajattelemaan, että Tonista niin kuin riittäisi pisimpään niin kuin syötävää, jos se vaan niin kuin saman tien kajauttaisi takapäällä kivellä, kato henki pois. No olkapäät on kyllä aika herkullisen näköistä. Mä ottaisin sen kuin hampurilaisesta. Makaroista puhumattakaan. No. Mut siis ensimmäisenä tuli mieleen se, että kuka teistä syö vähiten, että mulle jää eniten ruokaa. Niin kun siis rupesin miettimään sitä heti ensimmäisenä, tuossa noin, että kenet otan mukaan. Niin. Edellä on siedettävät jutut ja syö vähiten. Ota Rennellä, kato kärsästiä, niin se on tyytyväinen niillä. Ottaisin Testo Timo sama perustella. Saat. No. Testo Timo, mä veikkaan, että se löytää poltettavaa tuolta viidakosta niin paljon, että me unohdeta koko nälkä. Niin. Mä ottaisin ehkä niinku, jotenkin, Jani ehkä vaikuttaa kuitenkin kaikki eniten meistä semmoiselta niinku handymaniltä, semmoiselta niinku käsistään kätevältä nikkarilta, joka niinku altaa aika yksikön askartelisi jonkun suojan tai lautan tai jotain semmoista niinku oikeasti järkevää siellä, koska jos sitten me oltaisiin taas just niin kuin, sit mä olisin Tonin tai Timon kanssa siellä, niin sehän menisi ihan just tommoseksi, tiedätkö, niinku erinäisten luonnontuotteiden bleisailuksi ja täydeksi vitun sienitrippailuksi ja psykooseiksi, se on ihan semmoista pelkoa ja inhoa autolla saarella tyyppisestä hulluudeksi. Että tota noin, niin Janin kanssa olisi joku mahdollisuus ehkä päästä vielä vittuunkin sieltä saatana keilahallista, että ehkä näin, joo, kyllä, ihan tälleen funktionaalista näkökulmasta. Kenet Toni valitsi? No kyllä, kun tuossa punnihin sitä ruokahommaa ja sitten sitä, että on huomannut, että Rennenkahan ollaan oltu reissussa aiemminkin ja ollaan tultu hengissä myös pois sieltä. Niin, tuota, ja se on nestedietti ollut yleensä repesedellä. Ollaan oltu saarella. Ollaan oltu vielä kaiken lisäksi saarella. Niin ollaan, hyvinkin autiolla. Niin, olemme selvinneet sieltä pois pienien kommelluksien kyllä ja mutkien kautta kuitenkin. Ja ihan siedettävä reissu oli, niin sen perusteella valitsisin Rennen. Ja myöskin mä olin aika shamaani kunnossa silloin, kun mä yhtenä aamuna hilauduin sinne kämpille takaisin. Kyllä, enkä muista, että olisin nähnyt sinua syömässä montaa kertaa sen reisun aikana. Ei hirveästi ruokaa maistunut. Oi vittu, näistä joutui vielä. Oli kaikista paras hei siellä, niin kun oltiin lähdössä kisapaikalle, niin mulla oli kolme jätkää mukana. Renne, Tarkiaisen Jussi ja JP. Sitten ruvettiin miettimään, että hei, et kuka ajaa? Kaikki muut oli saatana kännissä. Että kai mulla on joku huoltajakaveri, joka ajaisi kisapaikalle saatana. Koko kööri aivan vittu katolla. No, vittu, meillä ne laittivat kisapaikallekin viimeisiä itse korjaa, niin siinä kun JP oli vähän maalailu. Niin. Hyvinhän se meni loppujen lopuksi. Hyvin meni. Ei, mulla on yksi ystävä, joka nime en voi mainita, koska tässä tapahtuu rikos seuraavaksi, mutta siis hän oli voimannostokilpailuissa ja siellä ne olivat tekellä backerin vähän viinaa ne nostoja sillä, että se vähän rähinää päälle ja sitten vähän juhlisten voittoon se siinä, niin se on tietenkin unohtanut kokonaan, että se on niin juonut. Sitten se tietenkin kisojen jälkeen se niin lähti ajamaan vaan. Sitten oli vaan keskellä ajomatkaa, että miten tämä tuntuu jotenkin tosi oudolta. Sitten oli, ei vittu, mä oon kännissä, en mä saa ajaa autoa. Se oli ajanut tosi, ei se hirveän pitkään kuin 500 metriä tai jotain, sitten kisapaikat just pois. Ja sitten tiesivuun ja sitten mietittiin, että no voi helvetti, miten mä tästä pääsen. Mutta se oli ihan hauska, että se oli, niin kuin, ei se ajatellut ollenkaan, että se voi olla humalaista myös ulkopuolella sitten. En tiedä, joo, tarpeeksi ilmeisesti. Hyvin ne kisat kyllä menikin, että ehkä se oli se salaisuus. Veti vaan niin kovat lärvit, ettei se tajua, että on humalassa. Sanoitko okay. Timo, kenet sä otat? Mä otan Jani. Ihan vaan se on tuommoinen handyman. Että se olisi vähän niin kuin Pinky and the Brain, niin sanotusti, tiedätkö. Mä olen vaan se, Jani, mulla on kylmä, rakenna mulle katto. Sitten Jani etti jotain lianeja, ja sitten se rakentaa, mistä katoa mulle. Mä rakennan lentokone. Lähetä helpommin. Niin ehkä Jani olisi semmoinen, joka kasvaisi päästä, että se osaisi tehdä sen lautan. Niin kun se Tom Hanksikin lähti sillä lautalla, niin. Mä en nimittäin vaan sain osaisi tehdä sellaista. Okei, sitten tulee paha. Ottakaa teidän puhelin tähän lähelle, jos teillä ei ole. Mä laitan tuohon WhatsApp-ryhmään nyt kuvaan kahdesta henkilöstä. Elikkä päästään kysymyksen pariin. Mitä nyt on kyllä? Kumman kanssa haluat harrastaa seksiä, tai joudut harrastaa seksiä? Kumman kanssa harrastat seksiä? Kuningatar Elizabeth vai Hillary Clinton? Tässä on vielä kuvamuistutukset, miltä molemmat näyttää, ja perustelu. Ei edes paha. Ei tää on paha. Tää on helppo.
Niin on. Helppo. Hilarinko any day. Hilarinko any day. Mutta en mä kuninkaaltakaan, niin kuin, kuningattareltakaan siis niin kuin, tiedätkö, niin kuin eväis. Antaisit mahdollisuuden. Kyllä. Jos on mukava. Niin se on. Hilaria voisin panna vaikka jos mulkukin. Ja onhan se vittu. Siis tietää minkälaista on, mä haluaisin kerrankin tietää, niin kuin, minkälaista on harrastaa seksiä tällaisen tiedätkö, niin kuin vapaamuurareiden lastensyöntikultin johtajan kanssa, niin sen takia on ihan niin kuin Hillary Clinton. Itse saatanan kanssa. Kyllä. Millaista harrastaa seksiä? Onko siellä, hampaat siellä pillussa vai mikä? Niin kuin, minkälainen? Toni sanoi vaan. Niin tota, jos olisi kuitenkin mietitään sitä, että kuningatar Elisabetin tilahan on välillä ollut aika huono, niin siinä saattaisi niinku henkirikoksen niinku tavallaan tehdä henkirikoksen siinä samalla, että siinä voi tapahtua jotain tämmöistä, niin se laskee jo niinku Elisabetin pois tässä niinku samalla, että se on niin hauras ihminen jo, että niin kyllä se, sillä perusteella, että säästetään siellä linnatuomiolta, niin menee sitten tuonne Hillary Clintonille. Ja sitten toisaalta, jos on päässyt niinku Hillary Clintonin kanssa hyvin väleihin, niin kaikenlaiset linnatuomiot ja muutkin saattaa vain yhtäkkiä kadota. Toki saatat päätyä tekemään niin sanotun itsemurhankin, mutta ihan Jeffrey Epsteinin. Kyllä mä Hillary otan, se on kuitenkin 50 vuotta vielä nuorempi kuin Elisabeth. Eli noin 78. Lähtenä, niin. Jani, mä voin sanoa, että sitten kun se menee sen 60 yli, niin se on ihan sama paljon kuin siinä enää ikää mittaa, niin se on kaikki näyttää ihan vitu hirveältä. Tuntuu se kaikki samalta. Niin. No, ootteko te ikinä harrastanut 60-vuotiaan kanssa seksiä? Hmm. Mä oon. Mä en. Tai okei, itse mä vähän valehtelen. Mä en laittanut sitä sisään, mutta se niin me touhutaan. Se oli semmoinen kyllä tilanne, että se olisi voinut olla mun niin kuin isoäiti. Oh. 40 vuotta oli se ikäero. Se oli kyllä vähän. Onko se Timo, Timo laitaisi kameran tahalla tolleen vähän vinksalleen vai menikö se vahingossa? Tahalleen mulla tässä tämmöinen juttu kesken käsillä. Timo runkkaa siellä. En mä runkkaa. Kun... Tässä on tämmöinen. Joo. No niin, ymmärrän. No niin, eteenpäin. Sanottu origrammi. Mutta joo, onko mun vuoro vai? Okei, niin. Mä edetään vähän curveballia tuohon sekaan, ettei kaiken tuolta samaa. Tää pitää olla hyvät perustelut. Ensinnäinen perustelu, no toi Hillary Clinton on sen ihan yksi saatana. Se on niin kuin samassa jutussa, kun meillä on ollut viimeksi podcastissa Sanna Marinin, niin en mä sen kanssa pysty, vaikka se on hyvän näköinen onkin, niin silleen monen ihmisen mielestä, niin en mä siltikään, se on sellainen, niin kuin, se korruptio varmaan maistuu siinä peniksen kyrvässä sen verran pahalle, ettei se niin kuin, tule varmasti jotain tauteen. Sitten toinen se, että näyttää aika pahasti mun eksän äitiltä, niin se olisi, niin kuin, siitä olisi vähän ehkä, se on ehkä no-no juttu kanssa. Se on pieni kostofiilis myöskin. ei mulla mitään kostetaan siihen suuntaan. Ei kyllä, ei vaan ehkä, enemmänkin se, että mä en kehtää näyttää naamaa, niin silleen näin. Niin. Voisi tulla vähän semmoisia pelottavia katseita. Mitäs tuossa Elisabetissä nyt voisi olla, niin tota, hei, jos mun testosteronipitoinen siemenneste, niin pääsisi hänen sisäänsä, ja hän olisi vielä, koska on kuitenkin siniverinen hahmo, niin se voisi olla hedelmällinen, joten sitten voisi tulla aikamoinen jälkiolento, niin kuin siniverinen testotimo, tietysti. Se niin, semmoinen kuninkaallinen äppärä, joka kuitenkin, niin, kuitenkin pidetään huolta aika hyvistä, ymmärtäisin niin, se olisi heti, taloudellisesti. Niin, että se olisi heti, päätyy vähän kyllä silloin, että. Niin, totta. Sitten toinen se hyvä, että sitten kun mulla on se äppärä, niin, tai semmoinen, niin toihan on aika vanha, että ei sen tarvitse kuin yskästä vähän kovempaa, niin se varmaan saa sydärin, niin sitähän sieltä voisi toki saada myös vähän fyrkkaa tilille, että se voisi tulla niin semmoinen, koska mitä sä tuosta Hillary Clintonista nyt saat, sehän ei missä virassa on tällä hetkellä edes sitä mitään, että onko se nyt semmoinen vaan demonisoitu hahmo. Mitä vittu se tolluu? No, kyllä se varmaan aika, en itse asiassa tarkkaan tiedä mitä se, mutta on se aika vaikutusvaltainen ja varmaan demokraattien seuraava presidenttiehdokas aika todennäköisesti, niin. Ei, kyllähän ei hän varmasti suurta valtaa edelleen pitää Yhdysvaltain politiikassa. Okei. Mutta joo, ehkä mä nappaisin sitten siinä vaiheessa tuon Elisabetin.
Ei me ainakaan nappulat kaikki samaa kori meillä. Jep, jep. Sitten seuraava kysymys. Ei mulla on kysymyksiä tuossa loppuun. Me saatiin kyssärikkyä pakettiin. Onko vielä jotain? Mitäs meillä oli niitä? Mulla johonkin aiheeseen oli tuolla semmoinen juttu heitettävänä. Tuli vaan semmoinen niin kuin nostalginen tarina mieleen, niin voisi kertoa tähän väliin, niin tuosta runkkaamisesta ja siitä kiinni jäämisestä. Niin en ole itse jäänyt kiinni, mutta niin sanotaan näin, että eräs hyvä ystäväni on jäänyt minulle kiinni tästä. Ja tämä tapahtui joskus, kun ikä oli noin 18-19 vuotta. Ja no, sitten oli tällainen, niin kuin asuin silloin, taisi olla hetki vielä, asuin niin kuin vanhempieni luona, muistaakseni 18-vuotiaana. Ja kaverin kanssa mentiin siinä sitten käymään ja sitten oli kesä tälleen, oli silloin lämmin ja tälleen, että sanoin, että kaverille, että käyn suihkussa, että niin oottele siinä minun huoneessa. Ja hänhän odotteli siinä sitten ja keksi tekemistäkin sillä aikaa, koska hän muisti, että minulla on tapana viihtyä suihkussa yleensä semmoinen varttitunti. Noin pesemässä itseäni ja sitten tulin pyyhe päälle sieltä pois ja tällä kertaa olinkin vain noin 5 minuuttia sitten siellä suihkussa. Ja sitten katsoin, kun avasin sen oman huoneen oven ja katsoin, että mitä helvettiä, että niin siellä on jätkä, on polvillaan semmoisen pienen matkatelkkarin edessä, niin kuin tiedättekö naama, niin kuin tälleen puolemmakin päässä sitä telkkarista polvillaan. Ja siellä on loppuhuipennus menossa, että niin niin sitten yhtäkkiä kaveri kääntyy, katsoo minua sinne ovelle, ei meinaa saada niin kuin sanaa suusta ja tavara lentää tälleen. Yhtä aikaa. Sitten tähän ryntään. No, ei tässä mitään. Ei tässä mitään. Se oli, mitä, miten se jo nyt tuli siihen? Niin kuin, ja se, sitten, no, hommahan oli siinä mielessä ohi. Ja sitten samaan aikaan soi ovikello. Ja no, minä sitten pyyhepäällä avaamaan sitä ovea. Ovea sitten, ja siellä on isän työkaveri sitten muikkupussin kanssa, että, niin, että tässä olisi näitä muikkuja sitten, että niin, niin kaveri kävelee ihan muina miehinä siihen meikäläisen selän taakse, sillä on saakelinen mällit tässä paijalla, ja sitten siinä paijassa tuli kanssa pikkuston pingviinilläkin, ja meikäläisellä on pyyhe päällä. Niin se isän työkaveri sinne äkkiä laittoi sitä ovenkin, no niin, siinä on ne muikut, niin hei, sitten sanoi isälle terveisiä. Siellä oli pojat ollut vähän viihtymässä, siltähän se näytti. Joo. Näytti aika paljon. Ai vittu. Jokainen jakaa nyt yhden oman. Kaverit muistaa ja tunnistaa, minä olen kertonut tänne niin monta kertaa, niin se aina hymyilee sitten, niin se on tosi iloinen, kun minä kerron tätä tarinaa. Aina, on aina kiva kuulla sitä vielä näin. Niin kuin, on kiva, kun muistat. Päästäkin. Se oli kikana. Mulla on runkkaustarina Tämä tapahtui armeijasta, ihan legendaarinen. Kaikki muistaa mun mäyrätarinan armeijasta. Eli me oltiin leirillä, oli kesä, ja olisiko ollut loppusota. Ja me oltiin jossain leiriytymässä, pääkaupunkiseudun Mettissä, saaristossa jossain, en muista aluetta. Ja sitten tietysti oli nuorella miehellä vielä testoa koneessa, niin sitten oli vain, me oltiin tosi avoimia meidän porukassa, ainakin armeijassa, niin mä menen runkkaan, sanottiin vain, että sitten mentiin vaan hakkatattia. Hei, oliko kello ja sieltä vittu kuulokkeet, että mulla on puolkut, tiedätkö, ja se oli semmoista, että armeijassa on vähän silleen, että se mikä on homo siviilissä on veljet armeijassa, mikä on armeijassa homo ottaa laitonta siviilissä. Niin anyway, mä menen hakkatattia sen leirillä yöllä ja kello on 12 ja jengi on nukkumassa käytännössä. Mä ihan sieltä pimeässä metässä, kato jynkkyy, teen hommia, niin ihan vitu hiljaa. Sitten siellä, kun mä oon se kesken mettä, niin alkaa kuulua puski siinä. Sitten mä oon katsoin, ei vittu, tuolla on joku iso eläin, tiedättekö te? Nyt siellä on tulossa joku, tiedätkö, joku toisi, koska se näkee ne puskat heilua tälleen. Sitten loppuu, mä sanoin, fuck it, jatkan touhuilua vaan. Sitten mä oon ihan finaalissa niin sen touhun kanssa. Mulla on housut kintussa, sain maiharit jalassa, eli mä nyt paljalla perseellä istossa punnokalla, tiedättekö te? Ja sitten sieltä tulee 3 jotain mäyrän olosta
aika isokokoista eläintä. Mä huomasin vaan, että se oli niin pimeä, että mä en oikein hahmottanut, mikä se oli, mutta siinä oli semmoinen harmaa viiva selässä, niin sitten tuli se mäyrä. Mä ajattelin, että mäyrällä on harmaa semmoinen karvotus sen päällä. Sieltä tulee kolme sellaista, ne kävelee mun jalkojen päältä. Siis mun maihari jalkojen päältä, vetää tuossa jalkojen päältä, kun mä siellä istuisin puun vieressä. Ja samaan aikaan mä yritän nousta, mä yritän ottaa Pornhubia pois päältä, ja yritän laittaa videokamera päälle, ja mä saan nauhoitettua, että niin näyttää Frendel, vittu tarvitaan mäyriin, tietysti. Se oli nyt siisti juttu mun mielestä. Ja sit mä niinku juoksen niiden mäyrien perässä, silleen pieni askeli, koska mun on saatana housut siellä nilkoissa. Se on musta pieneltä nilkutusta, vittu, come on, ei, muna kädessä, tietysti, ihan täys tondis päälle. Mä mietin vaan, että miltäkö se oli näyttänyt. Mä olin ihan pimeässä keskellä mettää. Kulli pystyi siellä mäyrään. Joo, ja mällit lentää samaan aikaan. Mä yritän saada vittu videolla jotain tosi epämääräistä nauhoitettua. Tiedättekö te niin kuin, että... Sitten mä tulin vittu ihan innoissani, tiedättekö takas telttaan, tiedättekö se. Ai, että vittu herätkö, että ikinä arvaa mitä tapahtuu. Kun mä olin runkkaamassa tuossa metässä, niin siellä meni jengi, että mitään vittua, että testitkin mun herättää, mutta sen takia, kun ke haluaa kertoa, että se runkkasi jotenkin mäyrien päälle tai jotain. Siitä tuli ihan niin leijänä juttu, ja se levisi joka puolella silloin. Mutta tuostahan herääkin kysymys siitä, että miten joku miten ihminen voi runkata niin huomaamattomasti ja hiljaa, että mäyrätkin kävelevät varpaiden päältä. Se liikaa niin pientä. Tilassa, että se ei ole yhtä luonnon kanssa. Niin, nyt yhtä luonnon kanssa, ja sitten ne vaan niin kuin... Aika hienoa. Vartiomiehen aineesta, että osaa noinkin hiljaa toimia, niin tuota, kyllä niin kuin heti korporaalin natsat. Joo. Tarkka ampuja näkin pärjää, kun pystyy olemaan liikkeitä äänettä. Merkittäviä liikkeitä huomaamatta. Pieniä siirtoja. Okei, Renne, kerro runkkaustarina. No, Janilla on hyvä aika miettiä tässä sitten. Kerkeet vaikka rumpata sinne takaisin. Kyllä on niin runkattu erikoisissa paikoissa ja kaikkea mahdollista. Siis joskus oltiin, mitähän näitä 2000-luvun alkuun, muutama kaverilla semmoinen bändi, ja ne pääsi Ruotsiin sit, heittää pari keikkaa, muutaman keikan, ja sitten lähti sitten vielä meitä muutama kaveri siihen lisäksi niin kuin mukaan sinne rundille aiheuttaa pahennusta, ja sitten siinä menon matkalla niin päätettiin sitten laivan hytissä järjestää tänne runkkauskisa, missä jokainen kilpailuun osallistui ja sulkeutui vuorollaan hytin vessaan ja hakkas tattiin, ja siis mällit piti heittää tämmöisen kertakäyttökuppiin, niin kuin, että osoitte todisteeksi siitä, että tuote on lähtenyt. Kaikki mahdolliset nestesaippuat muut poistettiin sieltä tietysti sitä ennen. Mutta tässä on niin kuin klausuli, niin kuin tämmöisenä pikku niin kuin hazardina se, että kaikki muut 7 jätkää piti siellä vessan ulkopuolella siellä hytissä aivan vitunmoista semmoista häiritsevää meteliä imitoi kehitysvammaisia sun muita, ja siis semmoista kaikkea niin kuin hiottiin vaan semmoista niin järkyttävää juttua sieltä, että ei varmasti toisella niin kuin meinaa millään ottaa eteen, mutta kyllä sieltä vaan nopea jatka taas, jos alle 5 minuutissa hakkaa tuotteen kippoa, ja hitaammalla meni vissiin puoli tuntia. Mä olin itse osa siinä puolessa välissä, muistan sen niin vartin ajalla, että raakaa touhua se oli. Ja sitä on monesti, siis mä itse asiassa kun mä muutin, muutinko mä niin itse asiassa tähän nykyiseen asuntoon, niin mä kaivelin jotain vanhoja papereita, ja mä löysin sen semmoisen pistetaulukon, mikä siitä oli tehty siitä kyseisestä kilpailusta. Siinä oli ajat ja pisteet ja lisähuomiot ja muut. Ja just jälkeenpäin on miettinyt, että aika semmoista, niin kuin, mikä siinä, pojat on poikia. Toi on kyllä aika paha, mä en tiedä pystyisikö, jos mä tietäisin, vaikka joku tehty sen oven takaa pitelemässä meteliä koko ajan, niin. En mä kyllä jotenkin osaisi mennä sen, mutta sen moodiin, tiedätkö? Siinä olisi mullakin jo haastetta kyllä. Tämä täytyy niin kuin kertoa, en ole itse osallistunut tähän peliin ikinä, tämä pitää sanoa nyt ensimmäisenä, mutta täällä Savossa päin jotain tämmöistä legendaa on kulkenut, että isot pojat ovat pelanneet tämmöistä peliä. Joskus tämmöisissä illanvietto-hommissa, jotka ovat olleet, että hän on miespitoisia yllättäen sitten, niin tämmöistä peliä nimeltään keksi. Voi olla Limp Bizkit ilmeisesti. Joo. Että tästä,
Ville ja Huhu, mitkä jo tuossa, kun Renne rupesi kertomaan tarinaa, että onko tässä joku tuota källi sitten sille, kuka on hitain kaveri, mutta tämmöistä on kuullut, että kerran olivat Savonlinnassakin yhdessä saunaillassa pelannut, siinä laitetaan pöydälle laitetaan keksi, kaverit jo rupeaa jokainen siinä hommiin, ja sitten kenellä on viimeisenä tuotokset siinä keksin päällä, niin sitten saa kuorrutteella tämän keksin syödäkseen siitä, että niin tota, raakaa peliä. Siis tämähän on englanniksi Limp Bizkit, on tämän niin kuin pelin leikin no. tai tämän nimi, ja siitähän yhtiökin on sanonut nimensä silloin aikaan. Niin se nimi on ihan tullut siitä, sitä en itse asiassa tiennyt itse. Joo. Mutta no, aina oppii uutta. Siltähän se musiikkikin kuulostaa. No se on kyllä, no nyt jälkeenpäin kun näin sanotaan. Vaan se Limp Bizkit hetken. No Jani. Aika paha. Itse asiassa, joo, mä oon jäänyt kiinni runkkaamisesta meidän mutsilla. Se on aika paha. Se on. mun oma huone oli vähän niin kuin talon päädyssä, siinä oli oma sisäänkäynti. Ja mulla oli välillä tapana, kun mä pääsin ihan loppusuoralle, niin tiedätkö mennä avata ovia ja heittää sinne pihalle. Vittua jäbää. Mutsi oli siellä pihalla vastas ja... Mä hiukan käännyin vaan ja taisin mainita, että mä oon vaan kusea. Siis sun mutsi oli siellä, se just, ehdit sä nakkaa satsin siinä jo? Mä olisin just heittämässä satsin, mutta se oli vaan, mä olen kusea. Niin sulla oli laittanut sen fiksuna piilottaa todisteet, että ei ole eikä mitään sinne. Mä oon mennä läpi. Mä pihaa. Ei vittu. Se on aika paha jo. Kyllä nuori mies on luova, voi jumala. Joo, se oli tyyli joku, ehkä joku 16-vuotias. Just näin. Et mitä sä turhaan mitä paperia tuhlaamaan, tuonne luova vaan kasvamaan. Mun kämppäsotkama aika mitään, tiedätkö? Se on niin helppo mennä se piha. Mikä siinäkin on? Mikä siinä on, että... Et muistatteko milloin tätä runkoa? Emme hajoa tilanteesi. Noin niin kuin visualisoita tilanne. Jos ukko tulee sieltä vittu 16-vuotias Jani, semmoisen aika hyvässä vittu, on jo muutama sotkettu siihen alle, mutta silti vaan toimii, ovi auki. Uis! Saman tien, kun sieltä lähtee se niin sanotusti ohjusisku kohti Moskovaa, niin vittu mutsi on sellainen. Jani, miksi se, Jani, siis on paljon kätevämpi, kun sä laittuu vaan sit oven postilukusta sen vehkin läpi, tiedätkö? Nousee kantipaajan. Ai vittu, tää oli hyvä. Uhuh. Noi jumalauta. Menikö se kusipa läpi vai? Niin jäikö siitä nyt ihan? No ei mennä. Kyllä Janikin muotsin ennen nussin. Kyllä sen tietää, mitä erektiossa muna tekee yleensä. Ei se mennä läpi, mä olin kusena. Se jäi tässä niinku... Oi vittu. No, oliko se niinku ihan tälleen piilossa vai oliko se ihan tälleen näin niinku rintarottingilla siitä, niin, että tatti pystyssä ja tatti ekana? No ensin rintarottingilla. Mä tulin ensin rintarottingin, kunnes mä tajusin, että en mä ollutkaan yksin, niin sit meni vähän semmoisen kyyryyn. Semmoinen ikään kuin suoja, kilpikon puolustus tulee. Oman häpeän. Näin. Voi. No niin, saatiin tarinatkin siihen sitten loppuun vielä. Kyllä. Oi. Mutta muistatteko te, milloin te olette aloittaneet runkkaan? Koska mä en tiedä, mä oon runkannut aina mun mielestä. Kyllä mä sanon, että... About 12-vuotiailla varmaan jo ehkä. Siis, joo, ennen kuin mitään siemensyöksystä oli tietokaa, niin silloin jo. Joo. Niin yriteltiin, mutta silloin joskus, kun sitten... Tajus, että no niin, vihdoin viimeisen alkoi se nalli palasi, niin sittenhän siitä tuli aivan semmoista systemaattista, pakonomaista ja jopa maanista. Kyllä. Se oli se onnen hetki, että vuosi, ei saa. Vuosikymmeniksi. Mä tiedän, mitä mä tehdään tämän jakson nimi.
tulee olemaan masturboiminen ja kansikuvana tulee olemaan meidän naamat ja sitten se Hillary Clinton, se Queen Elizabeth, siinä on kyllä ihmisille mietittävä, että pitäisikö tuota video klikkaa. No sitten se editoisi vain Janin ja joku semmoisen, tiedätkö, oven, Janin kurkistamasta oven raavasta. Joo, hyvä Timo, kun houkuttelit mukaan tähän podcastiin. Tämä oli tosi hyvä idea, että ensimmäinen podcast, missä mukana, niin oma naama Hillary Clinton ja masturbointi. Ei voi mitään paremmin. Oma kuhan editoit kaikille vitun isot kullit. Ollaan me puhuttu. Tämä on kehonrakennuspodcasti tosiaan, että... Kyllä me puhuttiin kehonrakennuksesta. Korkku kasvaa. Ainakin 5 minuuttia. On hyvä. Itkeminen ja runkkaaminen. Siinä ne tärkeimmät. No, nyt mä itken. Nyt se vittu tulee. Niin. Ja siis kun jotkut itkeä ja runkkaa yhtä aikaa. Sehän se kaikista surullisin tuu. Kuuntelee vittu Coldplayta ja hakkaa vittu tattia ja itkee omaa surkeuttaan. Ei vittu. Noin. Mulla hepuni tuli. Mitä mulla tapahtui? Oliko meillä joku muuten tämmöinen niin kuin ihan bodybuildingiin liittyvä joku tämmöinen ajanko... Oliko tässä jotain semmoista, mitä meillä... Oliko meillä joku... tapahtunut jotain semmoista niin kuin merkittävää nyt viime aikoina, mutta kun tämä sali shutdown nyt sun muut, ei vissi. Shortsi-sarjasta puhuttiin siitä, että se tuli SKL:lle. Wellnessistä. Timon kanssa tästä ollaan puhuttukin, musta jossain puhuttiin varmaan tästä, mutta tämä nyt on, niin kuin, mä en tiedä mitä te olette täältä seurannut tätä hommaa nyt, että joku tämä vitun Pro Qualifier-homma, nyt kun se tulee, ja sittenhän niillä tulee nyt näitä Regional Qualifier-kisoja, ja ilmeisesti sehän tulee menee jatkossa silleen, että sun pitää niin kuin pärjätä Regional Qualifiereissa ennen kuin sä saat osallistua Pro Qualifieriin, jolloin ikään kuin nyt tämmöinen, mikä NPC amateur tai tämä, niin kuin tämä Pro Qualifier-systeemi, että ne yrittää vähän niin kuin, näyttäisi vähän siltä, että ne yrittää nyt änkeä tämmöisille kansallisten kisojen, esimerkiksi just niin kuin vaikkapa SKL:n kanssa niin kuin samoille markkinoille luomalla näitä, koska ainakin nyt jo joissain maissa, joissa on jo ollut näitä regional qualifiereita, niin sä et voi osallistua niihin pro qualifiereihin, jos et ole samana vuonna jotenkin olisit osallistunut tai menestynyt regional qualifierissa. Niin toi niin mun mielestä ihan rehellisesti sanottuna, edes niin kuin ajattelematta, että edustaisi nyt itse jotain kisoja järjestävää tahoa, niin kuulostaa aika vitun perseeltä, koska miettii, kuinka vitun kalliit ne lisenssit on noihin pro qualifiereihin, ja niin kuin kuitenkin kaikella rakkaudella, niin onhan aika vitun huonosti järjestettyjä tapahtumia, niin se on niin kuin mun mielestä mielenkiintoinen kehityssuunta, että mihin tämä homma nyt tulee sitten niin kuin menemään kaiken niin kuin tämän suhteen, että taas niin kuin tapahtuu sitten taas vähän semmoinen niin sanottu uusjako tai vähän niin kuin nappuloiden uudelleen sekoitus tai näin, että se on niin kuin jännä nähdä, että mihin tämä nyt menee sitten. Joo, siis täällä Brasiliassa toi meillekin on jo, ja mähän just oli kisaa viime vuonna, niin mä kysyn NPC:ltä ja Suomen IFBB:ltäkin, Suomen Kärkäysliitolta just, eli varmistin vielä, koska ne säännöt oli vähän mix-max, mutta koska mun maassa, eli Suomessa, ei ole näitä karsintakilpailuja, niin mä saan osallistua mihin tahansa Pro Qualifieriin. Ja mulle sanottiin sieltä, että kaikki Pro Qualifieriin ihan mä vaan saan. Mutta ilmeisesti se NPC on nyt ajamassa tätä siihen, että olisi lisääkin saa. Varmaan niillä ajatuksena on nimenomaan se rahastus, joka on persistä, koska tuo on ihan vitun kallista kisaa. Mutta mä näen siinä myös ehkä pienen hyvän potentiaalin siinä, että ihmiset saa enemmän kisoja. Että siellä on taas lisäkisoja. Jos on vain yksi kisapäivä, yksi vittu sarja, missä kisat, niin se voi olla semmoiset pahimmillaan, se on 60 sekuntia, kun sulla on kisa-aika, lava-aika, ja sä treenasit varmaan vuoden. Niin kuin, et on sekin vähän harmillista, mutta sano vaan, Toni. Itse asiassa tuossa itsellä on just sama kuin Rennellä, että minun mielestä tuo ihan täyttä hevon paska. Tuo regional-kisojen järjestäminen, niillä kisoilla ei ole minkäännäköistä arvoa samalla tavalla kuin SM-kisa. Ketä niin kuin, oikeasti minua ei kiinnosta paskaakaan jonkun regional-kisan voitto. Se on ainoastaan, kävisin sen takia, että pääsisin Pro Qualifier-kisaan. Että se olisi niin kuin se pakollinen paha niin sanotusti. Ennen meillä oli SM-karsinta, piti käydä kattoo vähän niin kuin
pyörähtää lavalla, että pääs. Mutta onko tuossa sitten tuossa regional kisassa, onko siinä joku, pitääkö sun menestyä, että ei. Siihen pääset? Vai onko se vaan, että sun pitää käydä maksaa kisaa, että pääset? Niin, sepä siinä just ehkä onkin, että... Et se, että jos olisi niin kuin, että jos ajatellaan, että olisi sellainen tilanne, että joka helvetin pro qualifierissa joku 700 kilpailijaa, niin näissä niin kuin regional qualifierissa vähän karsittaisiin sitä porukkaa pikkusen pois, jolloin se olisi joku järki. Ja vähän laadukkaammaksi saa siellä myös, että ihmiset on kokeneempia kisaajia. Sitten siellä regionals, eikö siellä pro qualifierissa, joka on niin kuin isompi show, niin siellä on ihan täysin amatööri, ihan ekaa kertaa paniikin niin. Sieltä. Ja kun se, niin, kuitenkin kun noi qualifierit, kun ne on myöskin siis on vitun raskaita tapahtumia, kun ne on niin saatanan tukossa, kun sitä porukkaa on niin hevon vitun paljon, varsinkin jossain näissä niin kuin Englannissa tuolla näissä isommissa maissa, se on niin kuin, silleen niin kuin on joo, mutta että jos se idea on vaan se, että sä käyt ensin regionaleissa, että sulla on nyt se lappu, että sä oot ollut regionaleissa viimeinen, niin sitten voit mennä sieltä pro-qualifiereen, ole sielläkin vittu viimeinen, kunhan nyt vaan maksat 250 puntaa, 250 niin, puntaa, 250 puntaa, ja jotenkin niin kuin, että kun ajattelet, että joku niin kuin SKL:n Suomen mestaruus, että sehän ei periaatteessa nykyään, jos niin kuin vaikka mietitään vielä entisaikaan, että sitten sä pääsit EM, niin kuin silloin vielä, kun oli SFU kanssa ja kaikki nämä Nordic Fitness Expo ja kaikki näin, että silloinhan kuitenkin vielä pääsisit niin kuin SM:stä, pääsi niin kuin EM-kisoihin ja jiba jaaba, niin kuin tämä koko homma jakautui uudestaan. Nythän sä et SKL:n kautta käytännössä niin kuin virallisesti pääse mihinkään, mutta se, että mikä on musta vitun makeeta nähdä, että jengi niin kuin pitää sitä SKL:n titteliä edelleen, niin kuin arvokkaana ja merkityksellisenä, ja, niin kuin, ja siinähän se just tulee tavallaan se, että miten että ei pelkästään se, että tarjoat sä jotain pro-kortteja, vaan myöskin se, että miten niitä kisoja järjestetään ja minkälaisella vittu integriteetillä ja rakkaudella sitä hommaa tehdään, että ei kilpailijalla ole niin kuin ensi sekunneista asti, että sua vedetään vaan niin kuin, tiedätkö, niin kuin sahalaitaisella kuivalla puukolla perseeseen joka sekunti, niin se selkeästikin vielä onneksi merkkaa ihmisille jotain, mikä on niin kuin mun mielestä vittu jees. Niin no mä sanon tässä sen, että NPC-kisathan on aina saman hintaisen joka maassa, ihan samoin niin. Suomessa vai Brasiliassa. Mikä on Brasiliassa, joo, joka Brasiliassa on huomattavasti alempi palkkataso. Ja nämä maksaa nämä kisat monta 100 euroa niille. Niin enää sanon, että se on maksaa 500 euroa kaiken kaikkiaan kisoista, kun lisenssi, kisamaksu sarjaan, värit, kuvat, hotellit, reissut, työaika. Sitten tulee nopeissa reissusumma. Niin että ei ole varaa niin kisata, nämä prassit valitti vaan minulle, että vitsi siistiä, kun mä kävin monet kisat, tiedät sä läpi, että hei, hän joutuu säästämään rahaa niin kuin sitä juttua. Ne on samanhintaisia joka paikassa, ne pro-qualiferit. Ne on eri hintaisia kuin esimerkiksi, katsottiin tuossakin, niin Puolassa oli eri hinta kuin Italiassa, ja itsekin meni 2 vuotta sitten, niin taisi olla joku 100 euroa Islannissa. Okay. Sitten jotkut kisat tuolla on 200 euroa. Kun ne heittää. Se riippuu vaan tietysti siitä, että onko esimerkiksi, jos järjestäjä on Wings of Strength, niin sillä on aina samat hinnat. Ja sitten jos se on taas joku toinen, niin kuin tämmöinen niin kuin Two Pros, niin niillä taitaa olla aina samat hinnat. Joo, niin muista Two Brosilla on aina sama hinta, joo. Se riippuu täällä vähän. Täällä on Muscle Contestit täällä päin. Joo. Mutta aika lähellä ne samaan haarukkaan kyllä osuu, että ei siinä isot kisat on sarjasta 120, eli noin mistä voi saada pro-kortti, niin 120 euroa sarjaa. Se on kuitenkin paljon brasseja. Mä osallistuin tuossa Spontereelmiin kahteen sarjaan, se oli vähän päin 400 euroa. Joo. Holy shit. Mä menin niin kuin Mastersiin ja sitten yleiseen, niin se oli vähän päin 400. Se on aika paljon rahaa kyllä, niin kuin pelkästään sarjoista, sitten hotellit sun muut päälle ja... Joo. Mut mielenkiintoisia aikoja siis niinku siinä mielessä, että katsotaan. Joo, toi mun mielestä pitäisi olla siellä, että vittu, että pitäisi arvostaa noita kisaajia. Ihan oikein. Sanotaan me nyt kisaajina sen nyt ihan niinku, että kyllä sen pitäisi antaa, okei, Tonilla on pro, niin teillä on vähän erilainen kunnioitus, vai onko mä väärässä? Mitä no, te kohdeltiin siellä? Maksuhommat menee silleen, että me ostetaan kerran vuoteen se pro-kortti tai se lisenssi, ja meillä ei ole erikseen sit kilpailumaksuja. Niin kuin ollenkaan. Mutta sitten esimerkiksi, kun mentiin kuitenkin Romaniassa, niin jos me haluttiin huoltaja sinne lavan taakse, niin se huoltajan maksu oli tyyli joku 100-150 euroa. Et se pääsi niinku huoltaan.
Sama se oli tuolla Tampereellakin, niin 175 oli huoltajakortti. Että niin tota, siinä tuli semmoinen, mutta sitten taas siinä Pro-puolella oli taas se, että siellä oli, se tos välttämättä edes tarvinnut sitä, että siellä oli sitten öljyjen laittajat sun muut. Oli niin kuin kyllä erikseen, että siellä olisi pärjännyt sitten yksinkin. Että niin tota, siellä oli ihan väripalvelun puolesta, niin oli sitten öljyjen laittajat sun muut, että kävit vaan siinä tavallaan, kun tulit lavalta pois, niin ne pyyhki sulta öljyä, ne laittoi sulle öljyä, ne toi sulle vettä tarjottimella ja juomista ja tälleen, että kyllä se oli niin kuin erilaista oli kyllä se, niin kuin se kohtelu siellä, kun sitten näillä niin kuin, amatööreillä, että kyllä sen huomasi, että se oli se äänikin jo siellä, kun siellä huueltiin, niin hyvin, hyvin kunnioittavasti sitä pyydettiin lavan takanta, niin tota, hyvällä meiningillä sitten ihmiset nimellä, etunimellä jonoon siihen, että ei ollut number 89, vaan siellä kuului Tony, Tony, where's Tony? Se on niin kuin, tavallaan semmoista vähän rennompaa ja huomioon ottavampaa. Ja just se, että huomioon ottavampaa, koska toi on tosi hyvä, koska mä menin sinne Sardinia Classicin täällä ja se on hauska, tota, se kisojen järjestäjä, sillä on miljoonin seuraajia. Niin tota, sillä oli Instagram-live päällä, ja sitten se oli siellä rekisteröitymishuoneessa, missä mä olin just oli ilmoittanut tämmöistä kisaa. Se alkoi vaan niinku otti vaan jengi, hei, haluatko heittää jotain mun Instagram-liveä, tiedätkö, portugaliksi. Sitten yhtäkkiä tuli mun naama eteen vaan sen kameran kanssa, tiedätkö, live päällä, se Instagram-tilli, siellä helvetin seuraajia, ihmisiä. Sitten se alkoi puhua portugaliksi, mä vaan sanoin silleen, että sorry, mä en puhu portugali, mä puhun vaan englantia, että mä oon Suomesta. Sitten kun se vaan, mitä helvetti, oletko Suomesta täällä, tiedätkö? Se oli kisan järjestäjä, niin mulla tuli tosi arvostaa tuolla, hei, että älä huoli, me pidetään susta tosi hyvää huolta täällä. Mä ilmoitan näille, että katsoo sun perä ja puhuu sulle englantia, järjestää sulle joku tulkin tänne ja ihan kaikkea. Se oli, niin kuin, mulla tuli tosi hyvä fiilis, ja kaikki alkoi kuulee, ja sille ilmoitti kisoissakin, että from Finlandia, kaikki on mitään, vittua, mä siis kuulin, tiedätkö? Siinä mä tuntin, että siinä tuli kyllä aika paljon sellaista, siisti ja tosi moni tuli pyytää Instagramia ja ottaa kuvia. Ja vain sen takia, että mä olin niin suomalainen, mä en ollut mitenkään ihmeisessä kunnossa. Siellä kisossa oli 1000 osallistujaa kaiken kaikkiaan, 1000 kilpailijaa. Ne kisat alkoi 9 aamulla ja ne loppu 3 yöllä. Sarja toisensa perään vaan pyöri lavalla. Sen verran siellä oli porukkaa. Niin mut nostettiin siinä kivasti esille. Se niin kuin, ihmiset silti tuli mun luokke kysyä ja juttelee. Se oli niin kuin, tosi siisti juttu tavallaan, että ne arvosti ja kunnioitti sitä. Niin kuin, vähän just nimenomaan niin kuin Tonillakin, että niin kuin, ei kutsunut sinua numerolla ja laittanut sen lammaslamaan, vaan niin kuin eritti sinut valoa keilaan ja sanoi, että Toni, niin mulla on vähän sama kokemus. Niin sitten tuli tosi hyvä fiilis kyllä. Timolahan meni hyvin se kun meno silloin, kun se peruttiin lento, niin se meni jollain yöbussilla sinne. Eikö näin ollut? Me ei saatu lentoa, vai oliko se sitten, ne lennot oli ihan älyttömän, joku 1000 euroa, ja bussi oli tietysti 10 euroa. Niin sitten oli vähän sellainen, mutta se oli, joo, joku tollainen siinä oli. Mutta se bussi meni kyllä hyvin, mutta siinä oli se, että aikataulut alkoi kusee. Että se mä olin myöhässä helvetisti, että siinä olisi pitänyt mennä päivää aikaisemmin, niin kuin ottaa vaan niin kuin oikeasti aikaa siihen kisareissuun. Että toi oli vaan sellainen, että mennään saman tien rekisteröitymään ja tälleen. Mähän mä en päässyt edes niin kuin hotelli checkaan, vaan mun piti kiireellä mennä rekisteröitymiseen. Ja sitten, miten se meni? Mä tuun sinne, mä otan oman vaan sieltä, laitan sen lattialle. Hyppään siihen, mulla on 2 tunnin päästä punteri, mä katson, mä 2,5 kiloa yli. Mä vaan laitan Tonille, ei vittu, mitä mä tein. Sitten pari vaan sanoi, että laita vaatteita päälle, ja mä tulin aurinkoon käyleen vartiksi, ja sitten jalkoja ylös, ja sitten alat syömään jo. Ja sitten mä tein niin, mä otettiin joku MCT-ylyt sieltä, ja kävelin siinä viiden hupparin kanssa 30 asteen helteessä vartin, ja sieltä lähti vaan. Sitten oli, alettiin jo tankkailemaan. Mä menin reippaasti sen vaan läpi. Joskus tuota JP:n kanssa ja noitten kanssa niin laskettiin, tai Jaukkuri Sami taisi olla siinä, JP kellotti sitä, että paljonka niin tuota, tippuu paino, kun vetään vaatteet päälle, pipo päähän ja mennään vaan peito alle ja ollaan siellä liikkumatta. Niin siinä oli joku, että se tietyn verran, mitä se Samillakin tippui, niin oliko se 0,5 kiloa vai jopa kilon tunnissa? Tää. Niin kuin sai vaikka 2 tunnissa sai niin kuin tulemaan alas, että ei tarvitse tehdä mitään radikaalia, että ei stressata kroppaa, että pystyy vaan olla paikalla. Joo, jep, tuo on vitu fiksu, tuo on vitu. Mä oon aina sanonut, että Toni on oikeasti vitu fiksu kaveri, kun siellä on hyviä juttuja. Se on aina kun mun loppuu itsellä tietotaito, mä aina laitan Tonille viesti, hei Toni, mä tarvitsen apua, mitä mä teen itteni kanssa tai valmennettavan kanssa. Toi on tosi fiksu. Mä täytyy päästä vaan jutulle, kun ei se päältä pääse, ei kyllä näy hyvin. Oot.
Niin on. Ootteko sä vetänyt lasit? Tää on niin, nyt sä näytti viisaa. Kato, sähän oot myöskin tohtori Tony Eugene, hyvä ystäväni niin varmaan. Sieltä viimeisin tietotaito, ai vittu. Ei, säästetään hei ensi kertaan, niin sopiiko Toni, että mä haluaisin silloin kyllä kuulla tuota muutaman anekdootin äijän kohtaamisesta Dr. Tony Eugene kanssa. Jos näin niin voidaan heittää tänne tiiseri tähän jo niin tulevaan vaikka ensi viikon jaksoa varten, niin mä oon oikein odottanut, että mä saisin kuulla äijältä omakohtaisia kertomuksia tästä vitun velikullasta, että minkälainen hahmo kautta Hannu se on. Nimenomaan voisi sanoa näin, että velikulta. Joo, no niin, mutta hyvä, joo, mutta jätetään se, ettei tämä on 2 tuntia tämä jakso muun. Joo, pitäisikö vaan laittaa purkkiin tästä? Pistetään paikka. Janilla oli jotain tuosta äskeisestä aiheesta vielä, sä et päässyt puhumaan. En mä edes muista. Mä selitettä niin paljon, mä unohdin. Mäkin unohdin, mistä mä puhuttiin, mutta mulla on hyvä tekoselitys siihen. Nestebeto-hommat oli jotain niistä. Ja näistä kisaamisesta niin ja kisamaksuista. Niin, oliko se kilotunnis vai? Niin, jotain oli tämmöistä, oliko se nyt kilo 2 tuntiin vai kilo tunnissa vai mikä se oli, kun vesihanat on jo kiinni. Ja niin, sitten ihan pelkästään niin kuin näillä, sille topataan vaan päälle pipoa päähän ja hengitellään, että ei muuta. Kerro Jani jotain sun, joku sellainen pikku hyvä kikka, miten sä oot päässyt kuivaksi aina. Sä oot aina ollut superkunnossa, ihan sarja, niin. Miten sä sen teet? Joku semmoinen, ei sun tarvitse kaikki salaisuuksia paljastaa, mutta heitä joku semmoinen kippu. Mä voin sanoa, että se on osittain myöskin, niin kuin, se on myöskin genetiikka. Että mä olen myöskin niin CBD-aikana päässyt vittun kireäksi. Kyllä. Ja nyt kun mä siirtyisin classic fysiikki, niin mä oon päässyt vielä kireämmäksi. Eli kyllä se, niin kuin, se on helvetisti geneettistä. Mä olen luonnostas kuiva. Mun ei tarvitse niin edes tavallaan kuivattaa itseäni. Ja mulla ei ole nestet. Niin sehän riippuu siitä, että minkälainen se tavallaan sun kropan genetiikka on siinä, että miten se sun solu pidättää nestettä. Tiedätkö, että sulla niin kuin esimerkiksi sinne solun ulkopuolelle ei ole taipumusta, että se ei kerää sitä nestettä, että se on varmasti jotenkin sitoo kaliumiakin se, niin kuin, se kroppa eri tavalla ja kerää sit sitä solun sisälle sitä nestettä, ei päästä varastoa sitä siihen ulkopuolelle niin herkkään. Joo, kyllä. Se on yksi niin kuin mun valttikorteista, että se kuiva kireäkondis, että eihän mun nyt mitään lihasmassaa, mutta vittu kireäksi mä päätän. Miten sun ihojani sitten? Onko se kireä pinkeä vai onko sulla esimerkiksi niin kuin raskausarpia paljon tai? Ei oikeastaan paljon paskalla. Ihan pienet kainaloisia, siis todella vähän. Ei oikeastaan juuri mistään. Siinä on myös se ihokysymys, että se iho on vähän sen ohuempi myöskin Janilla luonnosta ja näin. Valkoihonen tuommoinen. Ja se myös, että jos paksu, niin rasvainen offikunto on ollut, että siellä ei niitä rasvasolujakaan ole niin kuin ihan älyttömästi. Että vaikka ne rasvasolu pienenee, niin se sitten joka tapauksessa rasvahan sitoo estrogeenia ja estrogeeni sitoo nestettä. Niin tässä on se, että jos ei mennä aina sillä offilla siihen hirmu rasvaseen kuntoon, niin voidaan saadakin semmoinen kuivempi kunto. Kyllä. Kunto esiin. Kyllä mä olen niin kuin viimeiset 10 vuotta niin kuin offikunto ollut aina siisti. Siitä se tulee. Ja mä olen sitä mieltä muutenkin, että sit kun ikä on plus 30, niin kaiken näköinen pulkkaminen, niin aivan turhaa. Joo, se on totta. Siinä mielessä justiinsa, kun lähdetään nyt tähän tohtorilinjalle, niin siis kollageeni yksinkertaisesti vähenee ihmisillä 30 jälkeen siellä, ja se iho ei enää palaudu samalla tavalla. Että niin siinä ihan oikeat on faktat. Se on varmaan koirahakku varmaan mun luota. Menikö liian tärkeäksi keskusteluksi nyt, kun laittoi nämä lasit päälle? Ei mennyt. Tämä oli oikein hyvä. Nyt mennään syvälle. Kuka ei uskalla vaan väitellä, että on niin vastaan, kun se näyttää niin viisalta noin lasit. Ei tuohon mitään vastaan väittämistä. Se on ihan kaikki vaan nyökkäistä. Faktaa. Netistä luin. Viisalta ja vaarallista. Mä sanoin tuossa aikaisemmin Tonille, kun Toni laittaa nuo lasit päälle, niin se näyttää viisalta, vaan se näyttää vitun vaarattomalta. Se näyttää niin vaarattomalta ihmiseltä. No susi lampaatte vaatteessa. Juuri näin. Alrighty. Meillä alkaa olla tunti 15 kohta takana. Niin eikä laita pakettinippua. Tuleeko ensi viikolla? Peuran paistin tuosta uuniin kohta.
ensi viikolla mullakin pitäisi käydä keskiviikko. Ottaako Toni ja Jani? Ne on se, ei vittu, mä tiedän minne. Nämä Timon keurakennuspodcastit. Kyllä mä melkein veikkaan, että mä pääsen. No niin. Katsotaan, mulla on kalenteri tässä Toni tärkeänä olevina. Jätkä katsoa tärkeänä, se laa tässä kalenteri. Onko mulla kalenterissa mitään tässä? Ja mäkin voisin tehdä tyhjiä sivuja pyörittelee siellä mukavassa, jos vitu kiireinen. Kato sitä ensi viikkoa, saatana. Tyhjä täynnä. No, hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää. Kyllä varmaan onnistuu. Nyt sä oot merkinä sinne. Jos ei tuu etelän keikkaa, jos ei tuu siihen, niin kyllä se onnistuu. Joo. All right. No, me nähdään mahdollisesti ensi viikolla. Kiitos kaikille. Laittakaa Jani, Toni ja Renne seurantaa Instagramissa. Kiitos kaikille. Ensi viikkoa.